Mun nimi on tosiaan Aleksi Haverinen ja mä oon 1,5 vuotta ollut nyt Flexensillä töissä ja tällä hetkellä titteli on Head of Power2X, eli mä toimin projektipäällikkönä tosiaan meidän vetyaloitteissa. Tosta lähtee näyttöjakoon. Eli lähdetään tosiaan näkyy. Hyvä juttu. Eli tosiaan Power2AX-projekti, mikä on yksi meidän tällaisia keihäänkärkihankkeita. Ja lyhyesti sanottuna, paikallisesti tuotettua vihreää vetyä käyttävä polttokennolautta on meidän tavoitteena, että saatais tällainen Ahvenanmaalle. Ja projekti pitää sisällään sekä sen vedyn tuotannon, logistiikan että lautan. Jos katsotaan vähän tuollaista niin kuin isompaa kuvaa tuohon tulevaisuuden logistiikkaan, niin paljon tietenkin keskustelua varsinkin maantieliikenteen pohjalta sähkökäyttöisistä kulkuneuvoista, mutta me Flexensillä ollaan todella kiinnostuneita tuosta meriliikenteestä. Se on tietenkin Ahvenanmaalla se yksi kiinnostavimpia kohteita. Ja sitten tietysti paikallisille myös meriliikenne on historiallisesti ollut hyvin, hyvin tärkeä ala ja halutaan kehittää myös siinä osaamista. Myös meriliikenteessä täyssähköiset akkuja käyttävät lautat tulevat varmasti olemaan siellä lyhyen reitin liikenteessä se kaikkein fiksuin ihan jo sen energiatehokkuuden takia, eli tuollaisen akkusähköpropulsiojärjestelmän energiatehokkuus on 90% luokka, joten ehdottomasti se sähkö, mikä verkosta saadaan, niin se kannattaa käyttää näissä kulkuneuvoissa ensimmäisenä. Mutta sitten kun sen akun kapasiteetti, paino, investointikustannukset, lataus tulee vastaan pidemmillä lauttareiteillä, niin siinä kohtaa tarvitaan jonkinnäköistä polttoainetta. Ja koska biopolttoaineiden riittävyys on varsin rajallinen valitettavasti, niin me kovasti uskotaan, että sähköpolttoaineet tulevat olemaan suuressa roolissa siellä meriliikenteessä pidemmillä reiteillä, myös raskaassa maantieliikenteessä ja esimerkiksi junaliikenteessä voi olla myös hyviä mahdollisuuksia. Eli sit kun lähdetään katsomaan, että mitä sähköpolttoaineet tarkoittaa, niin se lähtee aina vedystä. Eli ensin tuotetaan elektrolyysillä, lähtökohtaisesti elektrolyysillä vetyä hajottamalla ihan yksinkertaisesti sähköenergiaa hyödyntäen happi vedyksi ja vesi vedyksi ja hapeksi. Tässä on tosiaan energiatehokkuus noin 60-65%, eli osa sähköenergiasta menetetään, mutta se voidaan hyötykäyttää lämmöksi. Paljon puhutaan siitä, että koska vety on aika hankalasti varastoitava materiaali, niin olisiko kuitenkin fiksumpaa tehdä siitä, prosessoida se metaaniksi metanoinnissa, ammoniakiksi ammoniasynteesissä tai metanoliksi esimerkiksi. Mutta jokaisessa näissä on kuitenkin ongelmana lisähäviöt prosessoinnissa ja tietenkin kustannukset sitä kautta. Joten jos vaikka mietitään ensimmäisiä vetyprojekteja, niin se tuntuu vähän hankalalta, että kun vedyn tuotannon kustannus tulee olemaan reilusti päälle 100 euroa megawattitunti, että siitä lähdettäisiin enää jalostamaan jatkopolttoaineita. Sen lisäksi vielä polttokennojen hyötysuhde, eli niissä oletetaan, että päästään aika pian tuonne yli 60% tasolle, niin se myös auttaa kovasti sitä ajatusta vedyn suorakäytöstä. Eli jos vaikka laivaliikennettä mietitään ja mietitään, että metaani saadaan sinne LNG-laivoihin suoraan polttomoottorikäyttöön, niin kuitenkin pidemmällä aikavälillä me kovasti uskotaan, että polttokennot paremman hyötysuhteen takia ja se, että ne pystyvät helposti käyttämään suoraan sitä vetyä ja pakokaasuna tulee pelkkää vesihöyryä tosiaan sieltä, että tämä tulisi olemaan se kaikki kustannustehokkain ratkaisu tietyille lauttareiteille.
Jos mennään katsomaan sitten ihan tota meidän Power2X-projektia, niin siinä on tosiaan kyse siitä paikallisesta vihreän vedyn tuotannosta ja polttokennolautan toteutettavuuden selvityksestä. Me aloitettiin alun perin alustavat selvitykset monta vuotta sitten, me ei aloitettu niitä, vaan kansallisissa suomalaisissa tutkimusohjelmissa aloitettiin nämä alustavat selvitykset, ja Flexens otti projektin omakseen 2019, ja me aloitettiin, me aloitettiin vuosi sitten toukokuussa 2020 Ahvenanmaan maakuntahallituksen kanssa toteutettavuusselvitys projektista. Ja käytännössä katsottiin siis tosiaan tosi tällaista niin kuin monimutkaista hanketta, missä täytyy optimoida se paikallinen vedyn tuotanto käyttäen mielellään paikallista tuulivoimaa. Kustannustehokas vedyn tuotanto on totta kai hyvin tärkeä tässä, kun on tällainen ensimmäinen uuden teknologian hanke, jossa teknologia on joka tapauksessa kallista. Sitten tuotannon lisäksi tietysti se logistiikka täytyy optimoida, eli miten vety saadaan sinne lautalle, ja myös se vetylautan operointi ja kustannukset täytyy optimoida, että miten siitä saadaan mahdollisimman kustannustehokasta ja millä reitillä Ahvenanmaan saaristossa se vety on kaikkein kustannustehokkain ratkaisu verrattuna muihin vaihtoehtoihin. Toteutettavuusselvitys me tehtiin kahden suomalaisen insinööritoimiston Delta Marinin ja Elomatikin kanssa. Delta Marinin kanssa katsottiin se vetylautta, minkä verran maksaa tai minkä verran on ensimmäinen kustannusarvio vetylautta investoinnista ja operoinnista ja ylipäänsä mitoituksia polttokennolle ja akulle, joka aina tulee sen polttokennon perään. Elomatic taas auttoi meitä siinä vedyn tuotantoyksikön selvittämisessä, eli miten suurella tuotantoyksiköllä voidaan tuottaa tarpeeksi vetyä kustannustehokkaasti sen lautan tarpeisiin. Tällä hetkellä projektin tilanne on se, että me käydään Ahvenanmaan maakuntahallituksen kanssa keskusteluhankkeen jatkosta. Ahvenanmaan maakuntahallitushan rahoittaa sen saaristolautta liikenteen ikään kuin julkisena liikenteenä asukkaille ja tietysti turisteille. Eli käytännössä he olisivat tämän projektin asiakas. On tietenkin mahdollista, että maakuntahallitus ei välttämättä investoi siihen lauttaan, vaan että he hankkivat palveluna sen lautan operoinnin pidemmällä sopimuksella tietylle reitille. Ja tämä on just se, mistä me tällä hetkellä keskustellaan heidän kanssaan, että mikä olisi paras keino jatkaa projektia. Meillä on suunnitelmissa hakea ensi talvena EU:n innovaatiorahastosta suurten hankkeiden tukihausta tukirahaa projektin edistämiseen. Eli se tiedetään totta kai, että kyseessä on kallista teknologiaa ja tukea tarvitaan, jotta kustannukset ei karkaa käsistä. Ja tietysti viimeisen puolentoista vuoden aikana eri maat on julkaissut aika huikeita investointisuunnitelmia, tukisuunnitelmia vetyhankkeisiin, joten kovasti uskotaan, että sitten tuommoiset hyvät tukisummat hankkeen toteuttamiseksi voisivat olla mahdollisia. Joka tapauksessa kyseessä on pitkä hanke. Siellä tulee olemaan aika monimutkaisia turvallisuuskysymyksiä, mitä pitää taklata muun muassa. Ja tavoitteena on, että tänä vuonna päästäisiin käynnistämään perussuunnitteluvaihetta ja investointipäätös odotetaan aikaisintaan 2023, jonka jälkeen sitten ensimmäinen polttokennokäyttöinen lautta paikallisesti tuotetulla vihreällä vedyllä voisi käynnistää operoinnin Ahvenanmaan saaristossa 2024. Ehkä muutama detalji vielä, että mitä siinä toteutettavuusselvityksessä katsottiin. Me käytettiin referenssilauttana MS Wiggeni, joka on tälläkin hetkellä operoiva 250 hengen ja 50 ajoneuvon lautta. Me tarkasteltiin operointia kahdella reitillä, Hummelvik-Turskholma ja Ova-Uusnees, josta ehdottomasti Hummelvik-Turskholma on se kiinnostavampi pidempi reitti 2,5 tuntia yhteen suuntaan. Edestakainen matka operoidaan kahdesti päivässä, eli
siitä tulee 10 tuntia päivittäistä operointia, johon me ollaan laskettu, että semmoinen 30 megawattituntia tarvitaan vetyä. Vedyn tuotantoselvityksestä siinä niin ikään tavoitteena oli se kustannusten selvittäminen, ensisijainnista ensimmäinen kustannusarvio ja tietysti kaikki kokoluokat ja ensimmäiset teknologiatoimittajien tunnistukset tuommoiselle vedyn tuotantolaitokselle, varastojen mitoitukset, logistiikan selvitys. Tällä hetkellä ajatus on, että vety toimitetaan sinne lautalle 40-jalkaisessa merikontissa paineistettuna 350 baariin, jolloin sinne yhteen konttiin mahtuu 20 megawattituntia vetyä. Eli käytännössä 2 tuollaista konttia vaadittaisiin päivittäistä käyttöä varten. Todennäköisesti ajatus voisi olla, että ne vaihdetaan yöaikaan, tyhjemmät kontit vaihdetaan täysiin, ja laivalla varmasti täytyy olla sitten jonkunnäköinen backup-vaihtoehto myös. Me ei puhuta mistään maailman ensimmäisestä vetylautasta tässä projektissa. Eli Norjassa on 2 lauttaa rakenteilla. Ensimmäinen MF Hydra, nesteytettyä vetyä käyttävä lautta, käynnistää operoinnin tänä vuonna. Se on jo toimitettu Norjaan ja viimeiset asennukset on siellä käynnissä. MF Hydle on puolestaan ensimmäinen paineistettua vetyä käyttävä lautta, joka on tällä hetkellä Turkissa telakalla rakennuksessa. Sen lisäksi San Franciscossa on myös Water Go Around-projekti, jossa on rakenteella tällainen pieni paineistettua vetyä käyttävä lautta niin ikään. Sitten jos katsotaan vähän niin kuin seuraavia askelia ja mistä me ollaan ehkä kiinnostuneita, kun me aiotaan replikoida tuota konseptia, niin se sopii erittäin hyvin satamaympäristöön. Eli satamissa on monesti paljon enemmänkin toimintaa kuin pelkkää logistiikkaa. Se logistiikka itsessään luo jo hyvän kysynnän vedylle meriliikenteessä, maantieliikenteessä. Ja lisäksi satamat tulevat kehittämään tulevaisuudessa sähköjärjestelmiä vahvasti, koska sekä siihen maantielogistiikkaan että meriliikenteeseen tulee enemmän ja enemmän sähkökäyttöä. Siitä syystä myös se elektrolyysenrin rakentaminen, eli vedyn tuotannon rakentaminen satamaympäristöön olisi hyvin kiinnostava vaihtoehto. Mutta niin kuin sanoin, niin myös muuta toimintaa on usein satamissa, eli monesti esimerkiksi energian tuotanto sijaitsee tietyssä kaupungissa energiantuotanto sijaitsee sataman läheisyydessä, jolloin sieltä voi löytyä integrointimahdollisuuksia, plus tietysti vedylle hyvin kiinnostava käyttökohde on erilaiset muut teollisuusprosessit, eli monesti myös teollisuutta sijaitsee satamaympäristössä. Ihan niin kuin, jos lähdetään luomaan sellaista suurta visiota tuohon konseptin ympärille, niin me nähdään, että ympäri Itämertä tapahtuvaa offshore-tuulipuistojen kehitys luo aika hyvän mahdollisuuden kustannustehokkaaseen vedyn tuotantoon. Eli ihan samalla tavalla kuin meillä Ahvenanmaan projektissa on ajatus se, että se paikallinen tuulivoima, hyvät tuuliolosuhteet luovat mahdollisuuden kustannustehokkaaseen vedyn tuotantoon, niin se pystytään replikoimaan se sama ajatus melkein missä vaan Itämeren ympäristössä, ja käytännössä kaikilla mailla Itämerellä on omat offshore-tuulivoimahankkeensa. Ja tähän yhdistettynä sit tämä meriliikenteen suuri potentiaali sähköpolttoaineiden käyttäjänä ja myös jakelijana, niin loisivat erinomaiset olosuhteet replikoida tätä meidän konseptia eri sijainneissa. Eikä puhuta tietenkään pelkästään Itämerestä, vaan esimerkiksi Välimerellä hyvät aurinkoenergiaolosuhteet luovat ihan samalla tavalla hyvin potentiaalisen ympäristön konseptille. Tässä oli mun esitys. Yksi kysymys oikeastaan ennen kuin annetaan Oosalle puheenvuoro on se, että kun
näytit sitä, että teidän niin kuin näkemys on se, että tätä vetyä hyödynnetään aika monessa eri käyttökohteessa, niin itse ajattelen vähän niin että toi meriliikenne, joka on niin kuin aika visainen rasti näiden päästövähennyksien osalta, niin oletteko te sitä pohtinut, että riittääkö se, että jos tätä tässä tapauksessa niin pelkästään meriliikenteeseen käytetään, niin pääseekö sillä, kuinka pitkälle, vai onko se edellytys, että sitä vetyä pystyy tai käytetään johonkin muuhunkin kuin pelkästään tähän meriliikenteen päästöjen vähentämiseen? Se on ihan täysin mahdollista, että sitä tuotettaisiin pelkästään meriliikenteelle. Eli käytännössä, jos vaikka tulevaisuudessa nähdään, että tuollaiset suuremmat matkustaja-alukset, mitä Viking Linella, Tallinkilla, Ecker Linella, jos nämä alkaisivat käyttämään vetyä, niin käytännössä heti tarvittaisiin kymmenien megawattien elektrolyysereitä, eli todella suuren kokoluokan elektrolyysereitä, jotta saataisiin tuotettua näille tarpeeksi vetyä. Että se on ihan täysin mahdollista, että vedyn tuotantolaitokset tulevat perustumaan pelkästään meriliikenteeseen, mutta totta kai, kuten tuossa satamakonseptissa kuvasin, niin se maantieliikenne on myös hyvin kiinnostava mahdollisuus. Juuri sen satamissa rekkaliikenteen takia me nähdään, että siellä on todella suuri potentiaali. Ja Suomesta ehkä kiinnostavina sijainteina voi mainita nämä TEN-T-verkoston Kore-satamat, eli Turku, Naantali ja Helsinki. Sitten yksi kysymys, joka on tämmöinen niin kuin uteliaisuus ja vähän niin kuin, että miten tämä pystyisi niin kuin lähteä liikkeelle, niin onko se niin, että tässä nyt olemassa olevan laivan, niin kuin, että siihen pystytään, se voidaan konvertoida käyttämään polttokennoa, vai onko se niin, että se pitää rakentaa se niin kuin laiva ihan kokonaan pelkästään sitä varten, että siinä on se polttokenno? Me ollaan parhaillaan, tarkastellaan tuossa Power to X-hankkeessa täysin uutta lauttaa, eli käytännössä ei nähdä, että Ahvenanmaan saaristolauttoja pystytään järkevästi konvertoimaan vedylle. Ne lautat ovat myös varsin vanhoja, joten siellä on muutenkin suunnitteilla uudempien lauttojen hankintaa. Mutta se, miten mä itse uskon, niin monet uudet laivat, muun muassa mitä on Viking Linen uudemmat LNG-laivat, niin niissä on itse asiassa sähköpropulsio. Eli siellä on jo se akku olemassa ja moottorilla, käytännössä LNG-moottorilla tuotetaan sähköä akkuun. Eli sinne tämä polttokennon tai moottorin korvaaminen polttokennolla voisi olla ihan täysin mahdollista. Ja se olisi todella mielenkiintoinen suomalaiselle meriteollisuudelle selvittää tätä pidemmälle. Ja laivojen käyttöikähän on siellä niin kuin 40, 50, 60 vuotta. Joten se ehdottomasti nämä retrofit-ratkaisut olisivat mielenkiintoisia.